Hei ja tervetuloa mukaan. Tämä on kanava sinulle, joka olet joskus haaveillut omasta puutarhasta, mutta et ehkä vielä tiedä, mistä aloittaisit. Minä en ole ammattilainen ja siitä on vuosia, kun olen viimeksi yrittänyt kasvattaa näin paljon ruokaa. Ja rehellisesti, virheitä tulee varmasti, mutta tehdään ne yhdessä. Joskus menee pieleen, joskus ehkä jokin onnistuu ja se on juuri tämän matkan ydin. Kevätmessulla innostuin vähän liikaa. Nämä siemenet tarttuivat mukaan ihan fiilispohjalta. En ole ihan varma, mahtuvatko ne kaikki mihinkään, mutta intoa riittää ja se on kai tärkeintä. Lavakaulukset ostin käytettynä. Ajattelin, että jos menee pieleen, ei harmita niin paljon taloudellisesti. Vanha puu on kaunista ja se sopii tähän projektiin täydellisesti. Niissä on naarmuja elämää takana. Nyt niissä kasvaa ehkä jotain uutta. Tämä paikka on vielä tyhjä. Vain nurmikkoa, sammalta ja muutama rikkaruoha, mutta iltapäivällä tähän paistaa aurinko kauniisti. Tähän päätin perustaa lavapuutarhan. Kannoin lavat paikalle. Se oli raskasta, mutta samalla tuntui siltä, että nyt tämä oikeasti alkaa. Vielä ei ole multaa eikä yhtään kasvia maassa, mutta lavat seisovat paikallaan ja mielestäni alkaa hahmottaa jotakin suurempaa. Suunnitelmana on laittaa lavojen pohjalle katekangas ja seinämiin patolevyt, jotta ne kestävät paremmin sateet ja ajan. Tarkoituksena oli ensin tehdä rönsyilevä puutarha, mutta tuolisnurmikon leikkaan painajainen, joten päädyin suoraviivaisempaan ja helppohoitoisempaan asetteluun. Tämä ei ole täydellistä, eikä kuulukaan olla. Tämä on alku, ja joskus alku riittää. Tule mukaan, kasvatetaan jotain yhdessä.